Tässä täytyy muistaa se, että alkoholi on liuotin. Eli periaatteessa niin kun alkoholi liuottaa niitä aivosoluja, kun käytät. Jos käytät alkoholia kohtuudella, niin sulla riittää sitä varastoa yleensä tässä päässä siihen, että sä et saa isoja haittoja. Ja tiettyyn pisteeseen asti aivot pystyy palautumaan siitä, jos on juonut runsastikin. Mutta siihen saattaa mennä aikaa, puolesta vuodesta vuoteenkin, että se niin kuin kestää se prosessi, että siellä aletaan korvaamaan tavallaan muilla alueilla sen alueen toimintaa, joka on kärsinyt. Mutta sielläkin on niin, sitten kun mennään riittävän pitkälle, niin se ei enää palaudu. Ja siitähän me nähdään vaikka magneettikuvista voidaan nähdä, että ne aivot on oikeasti kutistunut, ne on oikeasti pienempiä ihan, kun ne on liuvunut pois. Erityisesti tiedostetaan tilanne, että ihmisellä on toistuvia krapuloita, niin tämä krapulavaihe aiheuttaa itse asiassa aivoissa aikamoisen välittäjäainemyrskyn siten, että erityisesti tämmöinen glutamaatti-niminen aktivoiva järjestelmä on silloin hyvin yliaktiivinen ja sen seurauksena hermosoluja itse asiassa kuolee. Ja me tiedämme, että erittäin suuri osa näistä kuolevista hermosoluista on sellaisia, joita elimistö ei pysty enää minkään kantasolujen kautta tai muullakaan keinoin enää pelastamaan tai kasvattamaan uusia, vaan ne mitä menetetään, niin ehkä hiukan yksinkertaistaen voi sanoa, että ne on sitten menetetty. Alkoholin toistuva käyttö vaikuttaa erityisesti siellä dopamiinijärjestelmän kautta niin, että sen niin kuin herkkyys alkoholin vaikutukselle jää heikommaksi. Toki tiedetään, että mitä isompi alkoholipitoisuus saadaan aikaiseksi, sen voimakkaampi vaikutus tulee, mutta jos sitä toistetaan useampi kerta, niin se vaste, minkä hermosolut sille antavat, jää pienemmäksi. Ja tämä ilmiö tunnetaan nimellä toleranssi, eli tällainen sietokyvyn kasvu. Se tarkoittaa sitä, että ihminen joutuu nauttimaan suuremman määrän alkoholia saadakseen saman vaikutuksen, tai kääntäen, jos hän käyttää täsmälleen samaa määrää alkoholia, niin se vaikutus on heikompi. Silloin ihmisen muut asiat, joilla niin sisäsyntyisesti tai ihan normaali elämässä tätä dopamiinivastetta saadaan, esimerkiksi liikunnasta, syömisestä, seksistä tai jostain muista harrastusasioista, mitkä tuottaa ihmiselle mielihyvää, niin tämä alkoholi vaikuttaa niin, että jos sitä on pitkiä aikoja käytetty, niin näistä saatava mielihyvä myöskin laskee. Alkoholi vaikuttaa sen lisäksi aika voimakkaasti GABA-järjestelmän kautta siellä, eli tämä GABA on gamma-aminovoihappoja on käytännössä tämmöinen aivojen toimintaa hidastava vaikutus sillä on käytännössä normaalissa tilanteessa, jos ihmisellä tulee vaikka joku tämmöinen ahdistustilanne tai muu, niin omilla säätelykeinoilla pystytään niin vaikuttamaan niin, että tämä GABA-eritystä pystytään tehostamaan niin, että ahdistustila esimerkiksi rauhoittuu ja yleensäkin, että jos ihminen kiihtyy kovasti, niin tämä GABA-järjestelmä on siinä tämmöinen vastavaikuttaja. Esimerkiksi jos ihmisellä on vaikka tilanne, että pitäisi esiintyä jossain tai on joku sosiaalinen tila, missä vähän jännittää, esimerkiksi vähän flirttailla tai jotain muuta, niin tämmöisessä tilanteessa alkoholi jonkun verran rentouttaa ja tämä vaikutus on nimenomaan täältä GABA-järjestelmän kautta ja sen aika moni on huomannut. Ja toki tämä on yksi semmoinen, mikä monella ihmisellä ajaa pikkuhiljaa myöskin siihen, että saatetaan löytää tämmöinen vääränlainen keino niin rauhoittaa omaa mieltä ja ahdistusta lievittää siinä, koska jos se jää tavallaan pikkuhiljaa päälle ja tämmöiseksi voimakkaammaksi säädelykeinoksi itselle, niin monesti johtaa pikkuhiljaa siihen, että alkoholin käyttö saattaakin ajan myötä riistäytyä jopa käsistä. Alkoholi niin kuin jarruttaa sen otsalohkon toimintaa, jolloin sieltä se käyttäytymisen säätely ja semmoinen kontrollin säätely niin kuin heikkenee ja silloin selkeästi pienempikin ärsyke päihteestä johtaa siihen, että ihmiselle tulee voimakkaampi himo tähän alkoholiin ja sitä kautta altistaa selkeästi. Voidaan puhua retkahduksesta tai siitä, että ihminen ottaa ja avaa sen korkin ja juo alkoholia. Myöskin sen toimintaan vaikuttaa ennen kaikkea nyt tämmöiset opitut asiat ja kokemukset. Se me nyt tiedetään, että silloin sitten kun tapahtuu tämmöistä toistuvaa tavallaan tahdonvastaista käyttäytymistä, niin se regulaatiojärjestelmä ei niin kuin pysty toimimaan. Siihen liittyy myöskin hyvin paljon tämä aineen himo, että nyt mun pitää saada sitä ainetta, mistä olen riippuvainen, että ihminen rupeaa, jos sanotaan nyt kesken työpäivää, rupeaa ajattelemaan, että
koska tämä työpäivä loppuu, että nyt pääsen sitten oluelle tuonne baariin, niin se on sitä cravingia. Eli tulee semmoinen tahdonvastainen tarve saada sitä, ja se on siis on siinä sen kontrollijärjestelmän puutteellinen toiminto. Useimmiten, kun ihminen juo isommalti alkoholia, niin näiden järjestelmien osalla tulee niin kuin sellaista elimistön omaa kompensaatiota niin, että koska alkoholi vaikuttaa hidastaen hermosolujen toimintaan juurikin tämän GABA-järjestelmän kautta, niin elimistö pyrkii kompensoimaan sitä tämän glutamaattijärjestelmän kautta, jolloin siihen liittyen on esimerkiksi näitä glutamaattireseptoreiden määrä niin lisääntyy ja jonkun verran tehostuu se signaalivälitys siellä solun sisällä. Tämä huomataan hyvin voimakkaasti krapulatilanteessa, koska siinä vaiheessa, kun elimistö on ikään kuin virittynyt vastaanottamaan sitä alkoholia aika toistuvasti isompaa määrää ja elimistö on pyrkinyt sillä sopeutumaan tämmöiseen niin kuin ympäristön häiriötekijään oikeastaan elimistön aivojen normaalille toiminnalle, niin jos se alkoholi yhtäkkiä loppuukin, eikä tapahdu ikään kuin sellainen pikkuhiljaa, vaan se loppuu nopeasti, niin hyvin moni huomaa aika voimakkaan tämmöisen krapulatilan. Toki tämä on ihan jo yksittäisen käyttökerran jälkeen tämä niin kuin havaitaan, siinä on osittain toleranssia taustalla, mutta myöskin sitten nimenomaan pitkäaikaisemman alkoholin käytön seurauksena, niin silloin ne vierotusoireet ovat merkittävästi pidempiä ja siellä juuri nämä hermosolujen adaptaatio- eli sopeutumismekanismit on selkeästi taustalla. Tässä vaikutus on siinä, että silloin kun tämä glutamaattijärjestelmä on ikään kuin viritetty liian korkeaksi, niin siitä seuraa näitä tietyllä tavalla tämmöisiä niin kuin yliaktiivisuusoireita tai sen tyyppisiä siinä. Saattaa herkemmin tulla esimerkiksi tämmöisiä käsien tärinää tai semmoista hermostuneisuutta ja levottomuutta ja tämän tyylistä puolta siinä. Osin sitten taas kun tämä GABA-järjestelmä siellä niin on ehkä dempattu jonkun verran siinä, niin osin tämmöisetkin vaikuttaa. Ja tällaisessa tilanteessa, että jos ihmisellä on tämä järjestelmä viritetty ikään kuin tämän häiriötekijän kompensoimiseksi mahdollisuuksien mukaan, niin tilanne, että jos se on kestänyt pitkän aikaa tämmöinen voimakas alkoholin altistus ja alkoholin käyttö loppuu nopeasti, niin se saattaa olla jopa ihmiselle aika vaarallinenkin tila. Oikeastaan vasta viime vuosikymmeninä on opittu ymmärtämään, kuinka merkittävä rooli itse asiassa muistisairauksien kehittymisen taustalla alkoholilla on. Mutta se uusi haaste meillä on nyt se, että kun ihmiset on ehkä siirtynyt tämmöiseen pienimääräiseen tai juomiseen, mutta on tehnyt sitä 40 vuotta, niin me aletaan näkemään samanlaisia vaurioita, mitä me ennen nähtiin niillä miehillä, jotka veteli sitä kossupulloa päivässä, joilla tuli sitten 40 tai 50 sitten nämä isot aivovauriot. Nyt näyttäisi siltä, että kun me eletään vanhemmiksi, käytetään säännöllisemmin alkoholia, niin esimerkiksi erilaiset muistihäiriöt saattaakin vähän niin kuin niiden oireilu pahentua, koska aivot on ottanut siipensä siitä jatkuvasta, mutta pienimääräisestä alkoholin käytöstä.